No niin, sitten komppirytmit haltuun. Maaginen flappitaulu. Kuvissa oli aikanaan muuten 6, että sitten pääsee tätä laatua. Tosiaan 1, eli aloitan tietenkin sitten helpommasta. Elikkä tää on vaan niinku alas, alas, alas ja alas. Ja niinku 2 eri merkintää, eli mulla on tää D, eli down, ja sitten toi nuoli alas, niinku down. Eikä se on niinku aika... Sen mä laitan 2 kertaa, kun monissa eri yhteyksissä on käytetään eri tavalla niitä. Että se on, miten nyt joko nuolet ylös alas tai sitten down, up, down, up, down, down, down. Mutta siis tää on se ensimmäinen. Ja jos tää pitää aina lähteä, niin nyt me lähdetään tästä. Eli tää nyt haltuun. Ja mä mietin nyt sillä, mikä olisi niin älyttömän tylsää, niin kyllä mä sanoisin, että käytetään tästä 2 eri sointu. Tästä tulee. Käytetään D:tä ja A:ta. Nämä löytyy oppikirjoista. Eli voisit käydä tsekata, mutta ehkä me tehdään nyt silleen, että otetaan vähän close-upia, zoomia. Ja mä näytän, miten ne otteet menee. Kerran. Ja sit soitetaan tuossa rytmin mukana tätä komppia. Niin sitten tulee kiva vaihtelu sitten soitoaikana. Sitten on vähän mielekästä, jos vedetään pelkkää D:tä alas, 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 niin. Kyllä homma etenee, mutta aika tylsäkköä ehkä. Mut hei, odotetaan close-upia. Mä näytän sulle D ja A-otteen, niin päästä vähän tatsia tähän sille. Noniin, sitten close-up. Saat vähän tatsia tähän juttuun. Eli jos et ikinä soittanut, niin ei mitään hätää. Eli otetaan 2 sointua nyt haltuun. No minkä takia? No sit me voidaan vaihella tässä kompi aikana, kun tää kompi on niin helppo, kun tää on down, down, down. Niin tässä nyt ei varmaan ole silleen, että jokainen vaikka ei ikinä soittanut, niin saa tästä kyllä kiinni. Mutta sitten tulee vähän niin kuin tavallaan, mitä mä sanoin aikaisemmin, että se on kiva, että joko sä reenaat otteita tai sä reenaat komppia. Niin sitten älä ota vaikeita otteita, jos on vaikea komppi, reeni. Niin tavallaan tässä on nyt ehkä mielekästi ottaa pari otetta, mitä sä voit vaihtaa, niin sitten siitä tulee sitä reeniä. Komppi menee sun selkärankaan ja sä opit saman näitä otteita. Mutta nyt otetaan tää D-soitu haltuun. Eli se menee silleen, että se kuulostaa tältä. Eli sä laitat, jos mennään tätä alhaalta, sä laitat tänne toiselle nauhalle tän sun keskisormen. Ja sitten mennään pompataan 1 nauhan yli. Ja sitten sä laitat tän etusormen tänne 3. nauhalle ja toiselle nauhalle alhaalta päin katsottuna. Tokalle kielelle 3. nauhalle tulee nimetön. Eli eka nauha, keskisormi tänne alas, tokalle nauhalle. Sitten seuraava kieli, eli tämä B-kieli, niin sinne nimetön tänne 3. nauhalle. Ja sitten 1 ylempi, eli tämä G-kieli, niin sinne tokalle nauhalle. Ja sitten me soitetaan tätä 4 alinta. 4 antakieltä. Siitä tulee D. Ja miten me otetaan sitten A-ote? No se on aika sillä helppo. Me käytetään samoin sormia. Että sä vaan siirryt tästä niinku ylemmäs. Eli laitat etusormen tänne alhaalta päin. Laitat 4. nauhalle, sitten 3. ja sitten 2. Ja soitetaan samat 4 nauhaa alas. Eli tää on A. Ja sitten D. Ja mä muistan sen, kun mä aloitin, niin siinä kesti hirmu kauan, vaikka mä niin katson tän D haltuun ja sitten A:n, mikä nyt tulee tietenkin ihan niinku näin. Niin silloin kun mä aloitin, niin se piti, vaikka mä olin muutaman kerran reenannut, se piti aina niinku uudestaan niin kääntää tätä kitaraa. Et monesti mä otin sen näin, kun en mä sit niinku, jos on näin, niin en mä niinku näe mitä siellä on. Ja mun piti melkein pitää kitaraa tälle ja ottaa täältä se ote. Ja sit mennä niinku näin. Ja sit kun taas piti vaihtaa, niin mä niin käänsin sitä kitaraa. Niin mun mielestä se on ihan ok, että sun pitää sitä kääntää. Joku sanoo, että ei se koskee kitaraa, mutta se on niin hidasta. Millä sä muuten näet? Niin sit laita se kitara aina oikein, kun sä soitat. Ja siinä kestää se aika, siinä tosi hitaasti, niin vaihtelee näitä D:tä. Ja tosiaan etusormi tälle 4. D:lle ja sitten toiselle G:lle ja sitten B:lle. Ne on kaikki niinku samalla nauhalla. Y, K, K. Sama nauha. Ja sitten otetaan sitä D täällä alhaalla. D:tä.
jaat. Eli voitaisiin tästä tehdä vaikka muutama ihan tämmönen pikku reeni, että otetaan tuo down, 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 kun se on tulossa, mutta ei vedä beatin vauhissa. Eli soitetaan hitaasti 4D:tä, 4A:ta, 4D:tä, 4A:ta. Eli otas D, ota tähän valmiiksi. Ja lähdetään tästä soittaa, eli alas, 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 alas ja sitten alle. Alas, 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 alas ja D:lle. Alas, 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 alle, alas, alas ja D. A. D. A. D. A. D. A. Vielä kerran D. Ja se on se viimeinen. Eli nyt sä huomasit nyt niin tätä komppia alaspäin. Ja tavallaan tätä helpommaksi komppia ei voi tulla, kun se on pelkästään alaspäin tehdään. Ja sama rytmi. Eli tässä on niinku puolet 4/4 tahtia, 2/2, täystahti, mitä niitä on. Mutta tavallaan tää on niinku täys aina. Sitten voi olla 8/8, niin sun pitäisi ottaa tosi paljon nopeammin. Puhumattakaan, että se rytmi vaihtuu vielä sen saman aikaan, että se voi olla niinku 8/8. Niin sit jos sun pitää vielä siinä välissä vaihtaa, niin sitten se vaikeus tuleekin. Eli sun pitäisi ottaa eri kompilla, eri rytmillä ja eri soinnulla. Siis on 3 hommaa, niin tavallaan pitää ottaa tälle iisisti. Mutta tästä lähtee. Mäkin lähdin. Niin hei, nyt tehdään silleen, että otetaan vähän rytmiä mukaan tähän näin, saat vähän enemmän tatsia. Niin saat hyvän treenin tästä. Mennään D-lle alla. Hyvä. Ja taas tää Super Drum Beat tänne taustalla. Mä käytän tätä, tää on hyvä. Ei maksa mitään ja aina mukana. YouTube toimii. Eli otetaan 70 biittiä minuutista taakse. Ja soitetaan tätä samaa, mutta mikä mun mielestä rytmissä on se pointti, on se, että sun pitää rytmissä vaihtaa. Eli se biitti soi koko ajan siinä, niin sit jos ei soi taustalla, niin sä huijaat helposti. Ja sit sä niinku keskeytät soittamisen, kun sit sä et löydä taas A:ta, ja sit soitat täältä 4 taas. Ja sit sä pidät tauon, että sä löydä, ja sit taas nyt lähtee. Ja ehkä se tässä pysyy niinku rytmissä, mutta sit sä keskeytät ja näin. Ja sit kun se biitti soi, niin sä et sitä anteeksi. Sit sä voit ehkä skippaa yhden biitin, mutta se biitti soi, niin sit sä pikkuhiljaa opit siihen, että se pitää tulla heti. Että kun sä vaihdat kielet toiseen, siinä on niinku aikaa. Että se pitää tulla niinku selkäytimestä D:stä A:sta. Näin se menee. Mutta laitetaan tää päälle. Eli nyt on 70 biittiä minuutissa. Ja soitan tän sama kuin äsken. Mutta tehdään ne vaihot tän biitin mukaan. Eli katsotaan taas se D. Se on 4 ja sitten taas 4A. Ja tätä mä tarkoittaa hyvin, kun nää kestää aina 7 minuuttia. Että tähän reeni tehdä se loppuu. Toi rakkinen hiljenee, kun 7 minuuttia tänne, koska se YouTube on soittanut sen pätkän. Niin sitten ei tarvitse miettiä mitään. Sä vaan voit tyyliin sulkea silmät ja vaan soittaa ja sitten se loppuu, kun se loppuu. Niin se on tosi hyvä treeni. Anyway, nyt lähtee. Y, K, K.
Okei. Ja sitten mitä mä tekisin nyt? Siitäkin riippuu miltä tasolla sä oot, mutta tuolla mä ottaisin niinku sointuja haltuun. Eli sä voit tehdä ihan saman treeni ja soittaa vaikka C ja A, C ja D, A ja ota C ja G. Ja sä oot treenaa barreen, jota F ja B-molli, tai F ja D, sillä ei mitään väliä, ihan sama mitä sä teet. Mut sit se vaikka rytmi on helppo, tai siis tuo komppaus, niin kuin rytmi, niin vaikka se on down, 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 ja sitten pistät beatin soimaan, mikä myös on kiva soittaa. Se on vähän niin kuin joku muukin siinä jammailemassa tavallaan. Ei oo, mutta tavallaan on. Siksi mä käytän rumpubiittiä eikä metronomia, koska metronomi niin hiton tylsä. Meillä on drumbeat, hyvä fiilis. Nyt se tulee. Niin vaikka se rytmi on helppo, niin se, kun sun pitää soittaa barre F:stä D-hen, niin ei se mitään helppoa. Sun pitää rytmis vaihtaa heti. Elikkä... Tai vielä mikä olisi niinku vaikea, niin F:stä B-molli. Elikkä noin saat siihen niinku vaikeutta sen reeniin. Et sä voit ottaa, se on tavallaan mitä, siinä on niinku olemassa helpot soinnut, sitten vähän vaikeimmat soinnut, totta kai ne menee rytmittäin, mikä on vaikea. Tai joku B7. Ne on tätä aika vaikea, sun pitää niinku joka toinen kieli napata ilmassa. Ja sä voit tehdä sitä vaikeutta silleen, että 3 eri tapaa. Eli sä voit ottaa niinku eri kompi, totta kai vaikea, mitä mä näytän sitten muita, se eri temmolla. Soitat nopeammin, mutta se on vaikeampaa, pitää tehdä vaiheet vielä nopeammin. Tai sitten eri soinnut. Eli sun 3 eri juttua, mitä sä voit vaikeuttaa sitä treeniä. Siis, että sä, vaikka sulla on tää down, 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 no vedät siihen vaikeat soinnut tai nopeammin biitti, niin ei olekaan niin helppoa. Et mun mielestä tää niinku jotenkin... Siis mun mielestä tuntuu tyhmältä, miten mä opin parhaiten sitten edes puhuttua. Että se on sitä himasreeniä tämän kanssa ja teet yksinkertaisista asioista vaikeita. Koska että soittaminen on yksinkertaista. Ja musiikki ylipäätänsä. Mutta se reeni on silti reeni. Se on niinku mitään. Se pitää olla, se tavallaan niinku sun pitää olla sellainen tietyllä tavalla perfektionisti, että kyllä se F pitää sitten niinku kuulua, ettei se voi mikään räminä F olla. Elikkä sä soitat ne biitit, soinnut ja kaikki eka silleen, että ne kanssa menee. Tää rupeaa niinku hätiköimään nopeasti. Koska se on huijaamista. Et nopeasti on huijat, koska sit sä et kuule niitä virheitä. Et kaikista vaikeinta aina on soittaa toi 70 äsken. Soitat 60 biitillä, teet mitä näppäilyreeniä vaan. Teet se hitaasti, koska silloin sä kuulet ne virheet ja se on tylsää ja hidasta, mutta kun silleen se vaan menee. Et se nopeus tulee sitten aikanaan. Ja aina on helpompi sit nopeuttaa rytmiä, kun sä osaat soittaa se oikein. Et jos sä huijaat ja vedät nopeasti, niin mitä se sut auttaa? Kun sä huijaat ittees varten tätä. Eikä tää niin kiva, että se on vähän niin kuin salin käyminen. Että se ei jaksa käydä, kun tulokset etenee. Ja sama se on tässä, että sun pitää itse reenaa. Ja teet ne treenit oikein, niin sitten tää homma menee eteenpäin, vaikka sulle hirveästi aikaa tähän treenaamiseen. Että silleen se menee. Niin mutta pidä toi mielessä. Nyt vedettiin tällä helpommalla kompilla ja sä voit vaihtaa sitä rumpubiittiä. Tässä drum-biittissä on 60-110. 110 aika paljon, mutta vedä siinä 60-90 välillä ensin ja sitten se lähtee. Ja sitten niitä sointuu sen mukaan. Ja älä ota hirveästi sointua, ota vaikka aina 2 sointua, kun sä reenaat. Eli vaikka C ja D, teet sillä tänään ja huomenna otat A ja G. Ja sitten jos barret rupeaa kiinnostaa, niin sä voit niitä tehdä. Mä tykkään tehdä enemmän silleen, että mä otan niinku ihan lennosta. Mä soitan aina eri komppi ja melkein aina eri soinnu, koko ajan vaihe, niin kuin B7, B-molli, F-stä D-hen, D-mollista A-molli, että siis koko ajan vaihtuu kaikki, niin sit se on tosi vaikeaa. Ja aina drumbeatti taustalla, sillä se menee. Niin on Nightwishin kitarat tehnyt ja Andy McCoy ja kaikki, sillä se menee. Noniin, nyt on vähän liikaakin höpöteltä. Mut hei, ota treeniä, rumpubiitti, sä osaat tän kompi haltuun, down, down, down pelkästään. Ja odota ensi viikolla seuraava komppi, niin
Siitä sitten lähtee. Tää niin edistyy. Susta tulee hyvä, ei mitään hätää. Niin hei, mahtavaa päivää ja muista reenata ja katsotaan ensi viikon uutta komppia.